Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään olisi tarkoitus puhua vähän paidoista ja vielä tarkemmin jalkapallon ensi kauden pelipaidoista. Ja totta, niin kuin sitä huomata, mulla on tällä hetkellä päällä Manchester Unitedin ensi kauden pelipaita. Mut se ei ole tämän päivän pääpuheenaihe, koska tässä pari päivää sitten FC Barcelona julkaisi ensi kauden kotipaidastaan kuvan, ja, tai siis useita kuvia se niin kuin julkaistiin, ja miten mä sen sanoisin kiltisti, se nyt ei ehkä ole ihan mun mielestä Barsan tyylinen pelipaita. Ottaen huomioon, että Barsalla on aina ollut legendana niin kuin se, että on, no ensinnäkin, että punasininen, semmoinen purppuran punainen ja semmoinen vähän tummasininen, se on ollut niin kuin se väriyhdistelmä, mitä Barsalla on aina ollut. Ja tota, ne on aina ollut niin kuin pystyviivat, tai siis no, ei aina, niin kuin, ei ensi kaudellakaan, on ollut aina pystyviivat, niin kuin vuorotellen punainen, sininen, raitapaita. Kerran oli silleen, että toinen puoli oli punaista, toinen sinistä. Sitä oltiin vähän silleen, että ei nyt ehkä ihan kuulu Barsaan, mutta silloin Barsa voitti triplaan, joten antaa mennä vaan. Ja sit tossa muutama kausi sitten Barsalla oli ne tälleen vaakatasos ne raidat. Ja mä en oikein ikinä päässyt siihen ideaan ihan täysin mukaan, että se nyt ei ehkä ihan tuntunut FC Barcelonalta. Mutta sitten oli taas pari kautta ihan normaalit raidat, ja nyt Barsa on päättänyt, että nyt tehdäänkin meidän paidastamme shakkilauta, eli siinä on sininen neliö, vieressä punainen neliö, sininen neliö ja käytännössä samanlainen, totte sen näette sen paidan, käytännössä samanlainen kuin Kroatian paita. Kroatian paidan näette tuohon toiselle sivulle, tulee Kroatian paita. Nike vähän matkinut omaa ideaansa tavallaan, että Kroatialla on tommonen shakkilauta, mikä toimii Kroatian paidassa oikein hyvin, mutta ei ehkä ihan FC Barcelonan paidassa niin hyvin, että se on vähän, mä en oikein tiedä, ehkä ihan mun tyylinen, mä haluun kuulla teidän omat mielipiteet tästä ideasta, että onko se teidän mielestä hyvä, että se on tolleen vähän muutosta, okei, se on ihan okei, että mä katsoin sen tavallaan mainoksen, kun tätä mainostettiin, niin siinä oli kaikkea, että niin Barcelonassa niin kuin, että muutos on sallittu. Ja sit siinä oli, että mitä kaikkea siinä oli? Että Barcelona voi nähdä useissa muodoissa. Siinä oli jotain tämmösiä aivan älyttömiä sitaatteja, millä tavallaan niin kuin koettiin myydä sitä paitaa. Että nyt täysin uutta, mahtavaa ja ei napaa tää paita muhun kauhean hyvin. Sen olisi voinut jotenkin, siis ne raidat mun mielestä ihan samalla tavalla, mutta joku hieno kikka siihen aina pitää keksiä. Mutta ehkä enempää siitä Barsan paidasta. Mä haluan kuulla teidän omat mielipiteet, mitä mieltä te olette tästä paidasta. Mä en itse ole kauhean hypeissä missään nimessä, koska musta tää vaan ei ole mikään älyttömän hieno paita. Siinä on mun mielipide. Mutta mä katson kännykästä vähän kuvia. Mä tutkailin eilen tossa, että millaisia paitoja näillä joukkueilla ensi kaudella on. Ja kauhean moni joukkue ei ole julkistanut mitään paitaa. Et tänään ei käydä niitä paljon, koska yleensä tulee heinäkuussa ne paidat niinku tavallaan julki. Ja no Barça nyt on julkistanut kotipaitansa, tää on niinku virallinen. Tästä näette kuvan, missä on tavallaan tommonen konsepti myös niinku vieraspaidoista, että toi vieraspaita olisi tommonen niinku keltainen, missä sit menis niinku tolleen sivusta tommonen punasininen raitayhdistelmä. Ja mun mielestä tää paita näyttää kyllä ihan siistiltä. Voisin hyvinkin harkita ostavani tommosen paidan. Ehdottomasti niinku tavallaan toimii. Sit kolmantena paitana näyttäisi olevan, nää on siis, nää ei oo varmoja nää paidat, nää on siis vaan huhuja. Tää kakkos ja kolmos paita. Kolmantena paitana näyttää olevan tommonen sininen, missä on tommonen vähän outoja kuvioita. Ja niinku, tommonen aika perus. Barsallahan on ollut aika usein on tommonen sininen tai vihreä vieraspaita. Mullakin on semmonen vihreä, tai semmonen neon, vaalea vihreä. Se on mun mielestä tosi siisti. Mut niin vieraspaidat, mä en tosta sinisestä ehkä tiedä, se on vähän liian samalla mitä on ollut, mutta toi keltainen toimii mun mielestä todella hyvin. Se on niinku hieno.
voisin harkita todellakin tommosen ostavani. Se on niinku, ai että, ois siisti. Mutta tota noin, niin toi kotipaita, mä en tiedä, ehkä siihen tottuu. Siinä on jopa jotain tyyliä. Mut sit mä en tiedä, sopiiko se ihan niinku FC Barcelonan niinku tähän brändiin. En tiedä, kertokaa omat mielipiteet. Seuraavaksi voitais ottaakin käsittelyyn tää Manchester Unitedin paidan. Tosta näette se vielä niin kokonaisuudessaan ja mullahan se tässä onkin päällä. Eli tää on niinku tämmönen juhlavuosi 1999. Manchester United voitti siis mestarien liigan. Ja sillä oli vähän niinku tämmönen logo silloin. Nyt tää logo on musta niinku, tää on todella siisti. Tää on tämmönen kulta, taustalla mustaa, tää on tommonen mainos. Sitten tää nyt, tässä lukee 90+3. Ja oottakaas. Joo. Tää lukee niinku triplan voittajia 26. toukokuuta 1999. Ja tossa lukee 90+1. Ja mitä nää sit tarkoittaa? Ne tarkoittaa sitä, että mun mielestä, oliko se Bayern München jo vastaan? Bayern München johti 1-0, sitten Manu teki 90+1 ja 90+3 niin kuin lisäajalla molemmat maalit ja voitti sitten lopulta mestarien liiga. Ja tässä on vielä noin raidat, noin punaiset tammosta, niin kuin todella tyylikäs. Ostin tän heti, kun vaan näin, ja tää istuu tosi mukavasti päälle. Ja mä muutenkin tykkään Adidaksen niin kuin näistä pelipaidoista, jotenkin istuu ehkä paremmin kuin Nikein. Nikella on kyllä tosi siistejä ja silleen, mutta en tiedä. Kertokaa myöskin mielipide tästä. Musta toimii todella hyvin. Seuraava paita. Katsoin vaan tuota kameraa, ei mitään muuta, älkää järkyttykö siitä. Seuraava paita on tällä itseasiassa, tää kyseinen joukkue on jo pelannut, on Juventuksen paita. Kyllä vaan, Ronaldon seuran paita onkin sitten vähän muuttanut muotoonsa, sen näette tosta. Eli joo, punavalko jälleen, niin kuin aika usein Juvella on ollut. Ihan eka Juven paita itse asiassa ei ollut punavalko, vaan se oli aikoinaan, se oli semmoinen niin kuin pinkki. Ja tässä paidassa me löydämme myös pinkkejä, ja sit menee keskeltä tommonen pinkki, tai tommonen vaaleanpunainen raita. Se on nimenomaan itse asiassa vaaleanpunainen, eikä pinkki. Niin tota noin, tää on saanut paljon vihaa Juve-faneilta. Tää on saanut paljon vihaa Juve-faneilta, koska Juventuksella myös on aina ollut, tai ei aina, mut suurimman osa ajastaan tavallaan niinku mustavalkoraidat, semmonen gepardipuku. Ja nyt ne on vaan puolittaneet, toinen puoli musta, toinen valkoinen, ja sit valkoisen puolen hiha on musta, ja mustan puolen hiha on valkoinen. Eli muutoksia on tapahtunut ja paljon, ja sit tosta keskeltä menee vielä tommonen vaaleanpunainen viiva, ja pakko sanoa, että mä tykkään enemmän kyllä siitä raita Juventus-paidasta kuin tästä. Tai jotenkin, mä en oikein, siis mun mielestä tää näyttää enemmänkin Juventuksen vieraspaidalta kuin kotipaidalta. Tästä ei tuu mieleen Juventuksen kotipaita mun mielestä millään tavalla. Mä olin niinku heti, kun mä näin tän niinku Ronaldon päällä, mä luulin, että tässä on niinku Juventuksen ensi kauden vieraspaita. Sitten selvisi, että tässä on Juventuksen ensi kauden kotipaita. Ja sit oli, se oli niinku ihan shoki. Ei oo totta. Et niinku ehkä Messi ja Ronaldon edustamat seurat ei oo onnistuneet mun mielestä ehkä ihan täydellisesti näissä paidoissa nyt ensi kauden kannalta. Vieraspaidat kans merkkaa aika paljon, et Barcelonan vieraspaidat noi siistejä, mut en tiedä, Juventuksen niitä ei oo julkistettu millään muotoa, et mitkä paidat mahtaa olla, ainakaan nyt kun mä tätä videokuvaa, voi olla, et sit kun mä taas niinku julkaisen tän, niin silloin on taas uutta tietoa tullut, en tiedä. Kommentoiko tästä paidasta, tykkäätekö tästä, vai onko mieluummin se vanha punavalkoraita paita parempi kuin tämä? Seuraava paita on AC Milanin, sen näette tosta. Tää paita ei oo ihan, en voi sanoa, että olisi 100% varmuudella just tällainen, mutta varmaan se konsepti tulee olemaan aika lailla tämän kaltainen. Eli Puma tosiaan niin kuin sponsorina, paidassa myös näkyy tossa, ja Fly Emirates on kans sponsorina, ja niin ihan siisti. Tää on niin kuin, nää raidot kattaa nyt tän koko paidan, ja on kyllä mun mielestä aika tyylikäs. Milanilla on aina ollut aika siistejä paita, ja jotenkin punamusta se jotenkin,
Se on jotenkin aika cooli, pakko se sanoa. Mulla on yksi asemillainen aito paita, se on vieraspaita. Semmoinen valkoinen, se on kans mun mielestä tyylikäs. Se on Adidaksen, tää on Puman. No, kertokaa tästä myös mielipiteet, mitä mieltä. Seuraava paita on niinku 100% varmuudella, että se on just tällainen. Ensi kaudella se on Liverpoolin paita, sen näette tosta. Tässä nyt ei ole mitään sinänsä erikoista, että se on ihan punainen. Tossa menee vähän tommosia valkoisia ihan ohuita raitoja. New Balancein tekemä paita ja tota... aika samankaltainen kuin Liverpoolilla on viime vuosina ollut. Ei mitään tavallaan hämmästyttävää tässä paidassa mun mielestä. Ei mitään niinku erikoista. Tavallaan noi logot on niinku tuolla kultasella ja siisti paita mun mielestä. Aika tyylikäs. Ehdottomasti pistetään myöskin tästä mielipiteet tonne alas. Ja tässä olisikin mielenkiintoinen paita. En tiedä AS Rooman kotipaidasta. Mutta tässä on huhu, että AS Rooman vieraspaita olisi tällainen. Eli meillä on, mä en tiedä miltä vuodelta toi vasemman puolen paita oikein on, mut nyt huhutaan, että ensi kauden vieraspaita olisi niinku tavallaan remake tästä paidasta. Ja näyttää kyllä aikas hyvältä mun mielestä. Tommonen sininen ja sit tuolla hihoissa ja kauluksessa on punavalkoista jotenkin. Mun mielestä tää on aika tyylikäs paita. Mun mielestä toimii aika hyvin. Tästäkin voitte taas omat mielipiteet tonne alas pistää. Mä tykkään. 10/10 ehdottomasti. Tästä! Ensi kauden Chelseain paita. Eli ihan perus sininen Nike-sponsorina. Yokohama Tires on tossa keskellä. Ja se ei oo ihan pelkkä sininen. Tai siis joo, sinistä on, mutta siinä on tommoista hienoa. Toi niinku tosi tumman sininen toi koko paita. Siinä on vielä tummempaa, melkein mustaa, tommosia ihmeviivoja menee keskellä paitaa. Tommosia niinku... mä en tiedä, miksi sanottais kutsuis. Siinä on niinku... tavallaan, jos tässä olisi paperi. Se olisi vaikka se... siis sininen. Sitten joku lapsi olisi päässyt vaan niinku... tussilla vetään ympäri sitä paperia. Niin tässä on niinku se tulos. Ja mun mielestä toi ihan toimii jopa. Se on niinku ihan tyylikäs mun mielestä. Tykkäätekö te tosta? Sanokaa mielipiteet. Ei mulla muuta sanottavaa. Seuraava paita on taas ihan puhdas niinku... tästä ei tiedä onko tää totta vai ei. Tässä on kuva Aubameyangista ja Lacazettesta. Ilmeisesti Arsenalin sponsoriksi olisi Puman sijasta tulossa Adidas. Ja Lacazettella näyttäisi olevan tommonen niin kotipaita, näyttää mun mielestä tosi tyylikkäältä. Ja Aubameyangilla vieraspaita näyttää myös erittäin tyylikkäältä. Mutta mulla ei ole hajuakaan, että onko tää aito, onko tää niin feikattu, tää koko kuva tavallaan niin lavastettu. Mä en tiedä. En voi sanoa, että taisi niin confirmed, joten siksi me ei käydä tätä sen enempää läpi. Mun mielestä kyllä siistit paidat, joten joo. Tässä sit taas on jälleen taas confirmed, eli tässä on Leicesterin, miten se sanotaankaan, ensi kauden kotipaita, sininen Adidaksen kultaiset raidat, 3 raitaa ja kultainen Adidas logo tossa, sininen tausta on kyllä musta tyylikäs paita ehdottomasti, ja toi King Power vielä tossa keskellä, niin kuin sponsorina toimii kyllä tossa paidassa, sopii kuin nenäpäähän, sanotaanko näin. 9/10 sanoisin. Pistäkää te myös omia arvioita tästä. Ja tässä vielä viimeinen paita, mitä tänään käydään läpi, on Leicesterin vieraspaita. Ja tämähän on huvittava. Tämä on mun mielestä siisti paita. Tämä on kans tämmönen vaaleanpunainen, mutta toi merkki, tai toi noi viivat, mitä tuossa keskellä menee, on täsmälleen samanlaiset kuin tuossa muutama vuotta sitten. Eiku, oliko se siis 2018 Saksan paidassa? MM-kisoissa. Joo. Niin meni tommonen, mä en tiedä miksi, tommonen niinku raita tossa keskellä, tai vähän tossa rinnan kohtaalla. Niin se on täsmälleen samalla kuin Saksalla. Et Adidas on vaan niinku kopioinut oman ideansa uudestaan, mikä on vähän outoa ehkä mun mielestä, en tiedä. Sopii kyllä tohon paitaan ihan jees, mut vähän niinku plagiointia tässä on, vaikka en tiedä voiko edes itseltään plagioida. Mä en tiedä, mut... kuitenkin, ehkä ymmärrätte pointin. Muuten siisti paita, ehdottomasti. Ei mulla tässä videossa mitään muuta. Parsan paidasta ei vieläkään oo kauhean hypeissa, mut no, ainakin sitä muutosta saadaan, jos sitä kaivattiin. Sitä ainakin saadaan. Pistäkää ihmeessä
mielipiteet näistä paidoista tonne kommenttikenttään. Mä haluan niitä lukea, voi vähän vastaillakin, jos sitä haluatte, semmoista keskustelua siellä. Ei multa oikeastaan, en mä ajattais mitään muuta pölistää tai tuhlata teidän aikaa. Se olisi mun puolesta, moro!